Et siihen muka tiedä, et kuka me on. Haisen perkele. Sinä sie kuule oot ihan oikees. Nimi on rikoskomisario Hannu Saario. Painu sinä helvettiin siitä. Kai sä tiedät, että sä voit puhua täällä täysin luottamuksellisesti. Mun mies salakuljettaa denssiä. Kuulkaas, pojat! Te tarvitte jakelukanavan teidän tuotteelle. Unohtamatta asiakasrajapintaa. Isä on flipannut ihan täysin. Se käy nyt joka päivä poliisiasemalla vittuilee. Hei, me suljetaan nyt tältä päivältä. Mie koputan taas huomenna.